No niin, moikka. Sä oot Moi. ollut tänään täällä kynttiläpajalla. Haluatko sä kertoa, kuka sä oot ja mitä sä oot tänään tehnyt täällä? Moi, mä oon Anniina ja mä tein kynttilöitä. Joo. Mä tulin opettelemaan, en ole koskaan ennen tehnyt niitä ja tää oli oikein hauska kokemus. Ja mun ensimmäinen koevedos löytyy tästä punainen versio, joka näyttääkin vähän siltä, että se on vähän kuin tommonen hillo, mansikkahillo, jossa on sitä sun tätä. Ja sit siellä on kokeiltu vähän glitteriä ja sun muuta tuputella tonne päälle. Sitten tuli vähän tämmönen kokeiluversio. Oikein hieno. Sitten mä pääsin tähän mun kahviversioon. Sinne mä laitoin vähän koristeeksi sydäntä ja kahvipapuja. Ja sitten tommosen kukkasen, johon mä sitten sain dipattua. Ja mä sekoitin sinne vähän kahta eri tommoista väriä, että oli tommonen karamelli ja sitten tommonen beikeväri. Niin sit tulikin tommonen kahviväri, josta sitten idea noihin kahvipapuihin, kun löysin niitä tuolta. No niin. Ja sitten mä pääsin opettelemaan marmorointia. Joo. Ja se olikin jännää hommaa, kun sitä piti vähän niin kuin pyöritellä. Ensin laitettiin kauheasti väriä sinne veteen ja sitten vähän pyöriteltiin siellä hitaasti, joka on mun luonteelle tosi vaikeeta. Niin sitten mä nostin sen tosi nopeasti ylös, joka oli taas sitten ihan luonteikasta. Ja niistä tuli oikein kauniita ja hienoja kokeilujuttuja. Kyllä. Käytitkö sä jotain tuoksua näissä kynttilöissä? En, mä tein hajusteettomia tällä kertaa. Kyllä. Mutta mukavia muistoja mulle tuli. No niin, mitä sä tykkäsit olla kynttiläpajalla? Tykkäsin kovastikin. Oli ihana käydä. Oli ystävien kanssa täällä. Ja sitten mä pääsin rentoutumaan pitkän tämmöisen tumman syksyn, mustan syksyn kanssa. Niin oli kiva tulla vähän tämmöistä valoa luomaan sitten. Aivan, kyllä. Kiitos sinulle paljon. Kiitos.